Venäjän talous on elpynyt viime vuoden 3% notkosta ja BOFITissa odotetaan BKT:n nousuksi tänä vuonna yli 3,5%. Talouden perustekijät hidastaa kasvua kohti pitkän ajan kasvunäkymää, sillä näköpiirissä ei ole laajempaa markkinoiden toimintaa edistäviä järjestelmäuudistuksia, jotka voisi nostaa talouden kasvua lähivuosina. Näin BKT:n kasvun odotetaan hidastuvan vuosina 2022-2023 keskimäärin runsaaseen 2,5% vuodessa. Myös muita tekijöitä ennustejaksolla toki on. Korona rajaa kasvua ensi vuonna ja öljyn hinta kääntyy markkinoiden odotusten mukaan monen kuukauden nousun jälkeen tänä vuonna lievään laskuun. Toisaalta usea ennustejaksolla oleva tekijä nostaa kasvua aiemmin arvioidusta. Maailmantalouden ja Venäjän viennin näkymät on parantuneet Venäjän öljyn osalta OPEC+-sopimuksen lievennyttyä. Lisäksi presidentti Putin määräsi sunnuntaina pidettävän duuman vaalin alla tuntuvat kertasummat maksettaviksi eläkeläisille ja eräille viranhoitajaryhmille. Julkisen talouden menoja on mahdollista nostaa tähän asti kaavailusta tiukasta linjasta, kun budjettitulojen parantunut nousu auttaa tavoitteeksi asetettua budjettivajeen supistumista. Valtio aikoo myös myöntää federaation vararahastosta rahoitusta investointeihin. Yksityinen kulutus, investoinnit ja Venäjän tuonti on toipuneet varsin hyvin viime vuoden kuopistaan. Kulutuksen ja investointien odotetaan yltävän vuonna 2023 noin vuoden 14 tasolle ja Venäjän kokonaistuonnin noin 90% vuosien 2012-2014 huipuistaan. Kulutuksen ja kokonaistuonnin tahtiin vaikuttaa paljon se, miten venäläisten ulkomaanmatkailu palautuu lähivuosina ja miten kotitalouksien suuri varojen kasauma viime vuodelta purkautuu kulutukseen. Merkittäviä ennusteepävarmuuksia on useita, esimerkiksi koronavirusten väistymisessä, maailmantalouden kasvussa ja öljyn hinnassa voi tapahtua ennakoimattomia muutoksia ja ostovoimia uhkaavia uusia inflaatiopaineita voi syntyä.